Otahan vaan siitä, eikö saat sen jälkeen? Ei mitään. No. Ihan vanhurista. Monesko? En tiedä. On joku 5. Onko siinä 5? 5. Aika. Oletko sinä monta? No niin, nyt tuo kuningas haluaa sitä kuvata. Itse kuningas. No, Se pitu. Meneekö reikään? oi oi oi. Reikään meni. Yes. Niin kuin yleensäkin. Niin kuin yleensä. Oi oi. Yes. Hyvät fiilarit. Yeah. Santtu vuoro, kuvataan nyt vielä Santtukin. Laitoit sä sen koskeen. Joo. Tulee hirveä Täältä jono. tulee juna perässä. No ei mitään. Ok. Katsotaan, saako Santtu hole onein. Meni. Oi oi. No niin. Melkein toisena. Mäkin kokeilin vasuria äsken. Samat vedettiin Santukaan. Nyt mä lopetan tämän